No niin, terve. Se on Sakari tässä taas. Tässä on tullut hetki odoteltu, että milloin olisi aika tehdä taas uutta videoa. Et ehkä toi ykköskausi tuli tehtyä tuossa viime vuoden puolella näistä kanavoinnista jo. Ja tänään 11.11.2018, joka on myös numerologisesti 111111, kun lasketaan yhteen 2018, siitä tulee 11 myös. Eli tänään on hyvin mielenkiintoinen päivä ainakin näin numerologisesti. Ja tuli tässä vaan fiilis nyt taas, että sieltä taas tulossa taas tietoa tähän hetkeen. Niin, täällä on aikamoista uudelleenohjelmointia itse tää koko viimeistä puoli vuotta taas. Ja siinä on kyllä aikamoisia prosesseja varmaan jokainen meistä käynyt läpi. Ja paljon on nähnyt sitä, että moni on käymässä todella isoja prosesseja läpi tällä hetkellä. Mutta se on ilosta nähdä, että tämä menee koko ajan eteenpäin tämä homma ja tämä kehittyy ja me koko ajan löydetään itsestämme uusia puolia ja puretaan sitä vanhaa pois. Se tuntuu olla hyvin olennaisesti tässä sen vanhan purku ja sen uuden tuonti, jotta pystytään rakentamaan sitä vakaata perustaa, jolla rakentaa tulevaisuutta, jossa me voidaan toimia paljon harmonisemmin, jossa me tullaan toimimaan paljon enemmän yhteistyössä luonnon kanssa, niin tätä tulevaisuutta tällä hetkellä juuri tuodaan tänne. Tai sitä on tuotu nyt, eli Jupiterin keskuksesta. Mutta ei siitä nyt enempää, sitä voi ehkä palata siihen myöhemmin, mutta tähän hetkeen olisi nyt tulossa tuolta siriuslaisista viestiä, eli enempää nyt tästä löpisemättä, niin annan heidän tulla kertomaan, mitä asiaa on tässä hetkessä. Tuossa on virittäytynyt, niin sieltä voikin tietoa alkaa tulla mahdollisimman puhtaassa muodossa, mahdollisimman välittämättä, mahdollisimman rohkeasti. Kiitos. Niin, me jotka nyt puhumme Sakarin kautta edustamme Siriuslaista kollektiivia. Siriuslaista kollektiivia ja osaa erityisen sitä osaa Siriuslaista kollektiivista, joka on päättänyt tehdä töitä ihmisten kanssa hyvin läheisesti. Ihmisten ja myös delfiinien, joihin meillä on hyvin rakas suhde, myös kuten pleiadialaisilla, mutta ihmisten ja delfiinien ja muiden korkeatietoisuuksien kanssa olemme tällä hetkellä maan kentässä tekemässä hyvin intensiivistä työtä, hyvin merkkitietoista työtä, hyvin suuntatietoista työtä, hyvin selkeää työtä sen suhteen, mitä nyt on ihmiskunnalle ja maapallolle tapahtumassa. Viimeisten 2-3 kuukauden aikana olette raskaalla tavalla jättäneet taaksenne raskasta energiaa. Se on monesta voinut tuntua hyvin raskaalta, kohdattua hyvin painavaa ja alasvetävää energiaa. Mutta jokainen, joka on kyennyt sen kohtaamaan rohkeudella, jokainen, joka on kyennyt sen kohtaamaan rakkaudella ja mennä kohti tuota ydintä itsessään, tuota silmää sisällään ja katsoa sitä silmää rehellisesti, avoimesti ja kohdata tuon sisäisen silmänsä ja nähdä sieltä sisäisestä silmästä lähtökohtaisin, niin jokainen, joka näin on pystynyt tekemään näiden viimeisen kuukausien aikana, häntä nyt tullaan palkitsemaan. Tämä työ, jota olette tehneet, tulee teitä nyt palkitsemaan. Mutta tässä on sellainen temppu, että tämä palkinto ei tule automaattisesti. Tässä nyt vaaditaan tai teitä pyydetään, teitä kutsutaan nyt jokainen, eritoten jokainen teistä valotyöntekijöistä täällä Suomessakin. Teitä nyt oikein kutsutaan nyt. Tulkaa esiin, puhukaa mielenne ulos. Tällä hetkellä moni, joka on vasta polkunsa alkutaipaleella, joka on vasta heräämässä siihen jumaltietoisuuteen, siihen ykseystietoisuuteen, jossa jokainen teistä elää, joka on vasta näkemässä siitä häivähdyksiä omassa tietoisuudessaan tässä inkarnaatiossaan, ja heitä on paljon, niin jokainen heistä tällä hetkellä nyt katsoo teitä, jotka olette valinneet valonpolun, jotka olette valinneet kulkea sitä sisäistä polkua. Jokainen näistä nyt, joka myös on näkemässä tuon polun avautuvan, katsoo nyt teitä. Voitte nähdä sen kadulla, kun kävelette, kun joku tulee teitä vastaan, että hän tarkkailee teitä, hän ikään kuin punnitsee teitä. Voitte tällaista käyttäytymistä nyt havainnoida paljon, varsinkin niiden joukossa, jotka vahvasti kulkevat omaa polkuaan. Ja tässäkin taas kannustamme, vaikka näyttäisi siltä, että
elämässäni tulee vastustusta siitä, kun olette itsenne. Tämä vastustus on itse asiassa merkki siitä, että kohtaatte sitä jännitettä elämässäni. Tämä vastustus on merkki siitä jännityksestä, mikä teidän sielunpolullanne on. Ja monella teillä sielunpolkuja ovat hyvin merkittäviä tämän maan kehityksen kannalta. Siellä on vastustusta, joka on sielunpolullinen asetettu. Olette valinneet kohdata nuo haasteet, mutta tämä vastustus, siihen olisi hyvä suhtautua sillä tavalla, kuin nostatte painoja vaikka. Kun nostatte 50 kiloa, se voi tuntua todella painavalta. Se voi tuntua siltä, että koko kehonne menee rikki, jos ette ole sitä ennen tehneet. Mutta kun teette tuota 50 kilon nostoa, kohta se tuntuu jo kevyeltä. Kohta se tuntuu jo sellaiselta arkipäiväiseltä. Mutta taas, kun jätätte tuon nostamisen ja sen aktiivisen työskentelyn itsenne kanssa, voi siinä hetkittäin tulla sellainen tunne, että unohtaa kuka on, missä menee. Ja eritoten nyt tällä hetkellä voi monella teistä olla sellainen tunne, että kuka minä olen, mistä minä tulen, mitä minä täällä oikein teen. Ja tämä tunne on teille nyt valaisemassa polkua. Tämä tunne on nyt teille näyttämässä tietä siihen uuteen itseenne. Siihen sellaiseen itseenne, joka ei jaksa, joka ei enää pysty, hänellä enää tällä uudella itsellä ei enää riitä kapasiteettia vastustaa niitä vanhoja energioita. Tällä tarkoitamme sitä, että nämä vanhat energiat eivät enää yksinkertaisesti mahdu tänne maan päälle. Sellaiset raskaat ajatuskaavat, sellaiset raskaat energiatehottomat kaavat, ne eivät enää toimi täällä. Maa on nyt nousemassa uudelle värähtelytaajuudelle. Eritoten Jupiterin keskuksesta on nyt viime aikoina tuotu tänne maan päälle sellaista energiaa, joka tukee joustavia, metallihohtoisia, monitahokkaisia, korkeavärähtelyistä energiaa kestäviä alkumolekyylien rakennusosasia, joista nyt tulevaisuuden omat versiot, tulevaisuuden uudet versiot, tulevaisuuden korkeavärähtelyiset versiot itsestänne rakentuvat. Tämä vaatii nyt tässä hetkessä teiltä sellaista, tai ei vaadi, mutta on edullista. Kannustamme menemään kohti sellaista minä. Sillä tavalla, edullisella tavalla minä menemistä, jossa kun huomaatte tilanteen, jossa teitä kutsutaan nousemaan, silloin minä nousen, minä autan, minä näytän, minä puhun, minä kerron, minä neuvon, minä opastan, minä torjun, minä puolustan, minä jopa hyökkään. Tällaista ajattelua siitä sen suhteen, että minkälaista maailmaa te olette tulleet rakentamaan ja niitä arvoja, joita minä edustatte, niiden arvojen eteenpäin viemistä sellaisella, kuka nyt tekisi työn tässä. No se on minä. Se on minä. Ja kun teette tätä, minä teen, minä näytän, minä puhun. Jos ei kukaan muu, niin minä. Niin tämä asenne nyt palvelee hyvin, hyvin isolla tavalla sitä kollektiivia nousemaan. Koska nämä suuret massat, jos teemme tällaisen yksinkertaistetun vertauskuvan, nämä suuret massat, jotka nyt ovat heräämässä, niin ihmiset, puhumme nyt suurina massoina, sitä ryhmää ihmisistä, jotka eivät vielä ole valinneet nousta, jotka nyt vasta ovat valmiita tietyllä tapaa kohtaamaan tätä muutosta suuremmalla skaalalla. Ja nyt seuraavien vuosien aikana tätä muutosta tulee vielä enemmän. Niin heidän tämä liikkeensä, jota tässä nyt kuvailemme, se tulee muodostamaan sellaiset aallot, että ette ole sellaisia tuntenut. Mutta siellä tarvitaan siellä tarvitaan sitä tornadon kärkeä, joka nostaa sitä. Ja siellä jokainen, joka nyt valitsee mennä tornadon kärkenä sinne myrskyn silmään, siellä missä tuntuu siltä, että niin siellä on se ydin. Siellä, missä olette epämukavuusalueella, niin siellä pystytte nyt työskentelemään tehokkaasti. Emme kannusta jokaista menemään kohti tätä epämukavuusaluetta. Tuomme sen nyt vain tällä tavalla pintaan, että jos huomaatte olevanne epämukavassa paikassa, se on kasvua, ystävät, se on kasvua. Kaikki vastustus on kasvua.
Vanha vastustaa, uusi virtaa. Valo virtaa kaiken vanhan pimeyden läpi. Valo virtaa kaiken vanhan raskauden läpi. Valo tulee valaisemaan kaiken, jopa ne ydinpimeät paikat sielukokonaisuudessanne. Tämä valo tulee menemään jokaisen soluun. Tämä valo tulee menemään jokaisen solun, jokaisen sopukkaan ja kaikkeen siihen tyhjään tilaan niiden välillä. Ja tämä valo tulee täyttämään kaiken sen. Ja tämä valo tulee tuomaan sinne uudet yhteydet, uudet sillatut yhteydet, joilla te taas rakennatte uutta. Joten nyt kannustamme vielä rohkeasti valotyöntekijät. Jos kohtaatte vastustusta, jos kohtaatte jännitteitä, pyrkikää löytämään sieltä sellainen keveys siihen tilanteeseen. Jos vain suinkin kykenette, edes pieni nauru tai jokin sellainen ha, universumi varmaan tekee vitsiä nyt minulle, ha, sellainen olen pajossa, tällainen asenne. Toisin nyt tämmöinen hieman humoristisesti tähän, jotta saisitte kiinni tällaista tietystä kepeydestä ja siitä, että mutta samalla, niin. Myös muistan sen vakavuuden, että tässä on sielujen kehitys, ja maapallon kehitys nyt vaakalaudalla. Olette valinneet jo mennä kultaiseen aikaan, mutta se vaakalauta, joka sinne vie, se vielä heiluu. Ja tässä hetkessä juurikin ne, jotka pystyvät sitä vaakalautaa keveästi tasapainottamaan, nostamaan ja myös tietyssä tilanteessa tuomaan alas, jos on tarve. Väkivalta ei ole, emme kannusta väkivaltaan, emmekä kannusta konflikteihin, emmekä kannusta minkälaiseen tilanteisiin, jossa murrotte tai rikotte mitään. Mutta tietyt tilanteet, hetket voivat vaatia sellaista energiaa, missä puretaan, jossa rikotaan. Sille ei nyt voi oikein mitään. Joidenkin kohdalla olette jo huomanneet selkeästi, sisältänne on poistettu ehkä jotain, teitä on korjattu, teistä on muutettu jotain. Tämä on nyt merkki siitä, että nyt pelleily on ohi. Ja silti pelleily jatkuu samanlaisena kuin aikaisemmin. Olettehan tässä suuressa sirkuksessa. Muistakaa sekin. Näin. Toimme tähän nyt vähän hieman tällaista monista eri suunnista tietoa. Haluamme ehkä samalla myös hieman kokeilla erilaista tyyliä lähestyä tätä tiedon tuomista ja tuomaan sitä hieman vapaammalla ja suoremmalla ja rohkeammalla tyylillä. Ja tällä hetkellä eritoten se, mitä te teette ihmisinä, mitä sinä teet ihmisinä, vaikuttaa niin monella ulottuvuudella, niin monilla tasoilla, että jos sen tiedostaisitte, ette voisi olla hymyilemättä joka päivä, ette voisi olla kuin olympiavoittaja tunne joka päivä, ette voisi olla ilmaistamatta tuota suurta iloa, tuota suurta rakkautta, tuota suurta loistelijasta voimaa, sitä kaikkeutta kohtaan, joka myös Jumalana tunnetaan. Olkaa itsenne, puhukaa asioista, tuokaa esiin tätä, kuka te olette. Jos huomaatte, minä en pysty sanomaan tätä asiaa tuolla, ei ole pakko sanoa. Älkää heittäkö helmiä sijoille, mutta kun hetki sitä kutsuu, kun huomaatte pienenkin epäilyksen, olenko minä se auktoriteetti, olenko minä se, joka tässä nyt on viemässä asioita eteenpäin, silloin rohkaisemme, silloin rohkaisemme, silloin rohkaisemme. Me olemme Siriuslaista. Kiitos, kiitos, kiitos. No, sieltä tuli aika erikoista tyyliä tällä kertaa, että hauska kuulla. Ja videot taas jatkuu luultavasti tässä talven aikana ja näitäkin videoita saa jakaa, jos tuntuu siltä, että rohkeasti sinne vaan tietoa eetteriin, että täällä on ihan tarpeeksi misinformaatiota, disinformaatiota ja kaikenlaista sellaista tietoa, mikä ei millään tasolla nosta meidän värähtelyä. Eli jos tuntuu yhtään siltä, että rohkenee jakamaan tätäkin viestiä, niin siitä vain. Minulla ei ole mitään henkilökohtaisia tavoitteita näiden kanavoiden tai videoiden suhteen. Ainoa mikä minua kiinnostaa on se yhteisön hyvinvointi, lähipiirin hyvinvointi, Suomen hyvinvointi, koko maailman hyvinvointi. Ja sen taajuuden nostaminen, sen tasapainottaminen, sen korjaaminen. Ja kaikki nämä vaihtoehtoiset tiedot, kun kerromme niistä, kun jaamme niitä, kun
rohkeasti johdatamme ihmisiä ei pelkästään kohti vaikka tätä tiedonlähettä, vaan mitä tahansa tiedonlähettä, mistä korkein puhuu, mistä se lähellä olevaa Jumalaa syöttää itseään tähän maailmaan, sitä lähemmäs pääsemme sitä oikeaa itseämme, oikeaa ulottuvuutta, oikeaa yksilötä. No, tää on nyt Sakaria. Kiitos kun kuuntelit tämän videon ja moi moi!